toivotaan, että meidän näitä nimipelaajia tulisi enemmänkin määrin takaisin kotimaisen liigaan, että onhan se tärkeää, että siellä on niin kuin tiettyjä tällaisia ison profiilin pelaajia, niin se on tärkeä koko liigalle. No totta kai sitä työtä jouduttiin tekemään aika paljon sen siirron eteen, että puhutaan pelaajasta, joka on pelannut kuitenkin sitten viime vuodet enemmän tai vähemmän ammattilaisena. Nythän ei puhuta mistään Salibadin liigan tuusina tuotteesta tai pelaajasta, vaan oikeasti puhutaan miesten maajoukkueen ykköskentän hyökkääjästä. Aika liukas kaveri ja kova tekee maaleja, että aika hankala pideltävä, että siinä mielessä loista pelimies. Terveistä täältä Sveitsistä. Mä oon Lauri Kapanen ja mä tuun pelaa ensi kaudella Tapanilla erässä.